Ei, mä en halunnut. Vibe check, Topi. No niin, kaikki muutkin mapit. Tää. Toi mikä myös nyt täällä koodareita tää peli. Kulrami Alisa juottaa sit ihan sekaisin ja Hei. sit se ottaa se strapperin ja sit se ottaa... Se glutchaa. Mistä sä tiesit, että meillä on sellainen? Saa Mä olla näin sen. siellä mökillä. Onko? Niin se etää. Gaming. Mennään. Näin. Ari, sä et tiedä mitä mä just tein. Takas. Hiljaa. Santtu pisti at minä. Jos se nyt vittu lataa, se on 30 HP. Totta kai se seivaa AK. Näin kyllä seivaa. Olisiko muuta? Mulla olisi kautta. Tuu tänne millä enemmän. Hei, meidän. Nai. Tuo. Kun se ase lähtee. Joo. Soit. Mutkaa ehkä. Ei se mitään. Saako vaan kattoo, kun kaikki ottaa pelkkää tyyppää? Se on baby. Se on oikeastaan enemmän. Mä tuun selkeä. No. Okei. Siitä midis. Ei Mosa! mitään. Konnu, 72 tehty. Tonne maailman turhia S. Kiitos. Ei. Minä CT:stä B:lle. Yksi ainakin rantilla. Reportti XD. Voitko täys HP:llä kuolla tosta? Yhteen mä oon tehnyt jonkun verran damagea. Voi olla kyllä se jotain. Mokoma Free Fire. Teleporttaisiko se? Kuikis Miten 2. mä en osu? Ovi ja squeaky. Ovi ja squeaky. Miten toi kuoli toi jäpä Taisu just? saitelää Mikä kato. tää on? Oho. Ota squadilla. Kuka haluu avikaa? Miksi mulla heti avikkaa? Se on Mä joku... heitin. Half-Life Aluxissa on hyvä OST, mutta jokainen biisi kuulostaa samalta. Jukle. Et voi Oi jenki. Avi. Debi. Sieltä tulee yksi. Stoo! Näkeekö ne mua tässä? Haluatko kattoo Heavenistä? No joo. Okay. Viholta pelkää päällä. Miksi Crossfireista on pudonnut? Ui vi! Se alkoi yhtäkkiä väsyttää. Allut siiting. Yhtäkkiä loppuu. Nurkas. Vittu, miksi revolverissa pitää olla niin vähän luoteja? Mä nyt R. Koska se oli OP ennen, mutta ei enää. Tortisjuoksija ei. Puuko tässä jo? Go enemy, plant bomb, plant bomb.
Ja se ei ole vieläkään huomannut sua. Äsken sille, miten mä en liiku? Mitä? No ei sen se sanoi. Mulle se oli tapsista. Mä yritin... 8 tuntia herää joskus 10, niin silloin on virkeä, mutta jos mä nukun 8 tuntia herään 8, niin silloin ei ole virkeä. Mennään illis varastaa sen tietokoneen aamulla. Nadalla 2 HP ja sitten... Ei oikein vaihtoehto. What? What? Sulf. 1, 2, 3, 4, 5. Ei. I'm gangster. Googlehän. Гони меня. Thank you, bro. Shit. Hei, laita peli kiinni. Hetkinen, täh? Hold up. Ah, Rough things. Loppu kudit. Joku tuli ikkuna läpi. Mulla oli yhden vending machine. Aha. Purple noob. Mikä toi kilaus oli? Muted. Mitä poikaat näin perjantaina? Ammu mua Mitä jalka. tyttö? sorry. Mitä täällä pelataan? Jaku!